14. syyskuuta järjestettiin Lahdessa Chicago Tour-tapahtuma Suomen moottoripyörämuseolla. Päivän aikana Lontoon bussi kiersi 2 ympäri Lahtea. Kiertoajeluiden aikana saimme kuulla Lahden historiasta. Ennen kuin lähdimme kiertoajelulle, päädyimme syömään museon yhteydessä olevassa ravintolassa. Ruokailumme aikana paikalle oli saapunut jo runsaasti ihmisiä ja Lontoon bussi, joka meitä tulisi kierrättämään pitkin Lahtea, oli saapunut jo museon eteen. Seuraavaksi pääsette kuuntelemaan pienen pätkän tarinoita bussin kyydistä matkaoppailtamme Madolta ja Rikulta. Se oli marraskuussa 80. Oltiin tunnettu sitä ennenkin. Tuossa oli Kymintie sellainen mototrail, kenen kanssa teitte paljon yhteistyötä niin kuin minäkin. Ja tuossa on Kivitalon jälkeen ensimmäinen rappu oikealla. Siitä on Riku työntänyt kuule useamman. Ensimmäinen ovi tossa, niin siinä meillä oli se prätkäliike ja siitä kaikki alkoi. Mä muistan, kun ruvettiin tekemään remppaa, se oli marraskuuta sekin. Ja Sakke, kun on vähän taiteilija, meillä oli treffit illalla, että ruvetaan maalaamaan sitä, niin se tuli 2 tuntia myöhässä ja sanoi, että oli hirvi poikittaa tuolla Esattialla. Siitä se alkoi. Selitys kun selitys ja ihan kohta meille selviää, kun Monacon ruhtinasperheen jäseniä, niin silloin aina kun käyvät Lahdessa, että missä... Hienoa aplodit! Mutta missä he viettävät mielellään aikaa ja tuolla, onko se alakerrassa taitaa istuu Honkakadun veijari, jolla on myös, tässä oikealla katsokaa, Honkakadun veijarilla oli Monaco-paita päällä ja tässä on Bar Monaco, siinä siis ruhtinasperhe aina viettää aikaansa. Tuolla edessähän oli Mössöpaari. Niin meillä on Mössön Puhakan kanssa sellainen ystävällinen vittuilusuhde. Me molemmat omistettiin Esson rakennus ja aikanaan Amerikan suurlähettiläs Bruce Orek likkas meidän museoon. Se kävi meillä usein ja tuolla oli Janet Heat jenkkibändi ollut sitten tuolla Mössönä keikalle ja Antti sai kutsun Amerikan suurlähetystön avajaisiin. Ne teki sinne 180 miljoonan remontin. Ja Antti ajoi sinne ja hihitti, että Riku ei ole ainakaan täällä. Ja se ei tiennyt sellaista juttua, että minä ja mun vaimo järjestettiin ne bileet Amerikan suurlähetystön kanssa. Bruce Orek ihastui meidän paikkaan ja kysyi mut kerran, että voiko me järjestää ne bileet. Ja sieltä kun tullaan pääovesta sisään, siellä oli iso skriini, valtava skriini, missä luki Starbucks ja McDonald's ja Coca-Cola ja Boeing. Tuossa oli oikealla se mössö, niin Boeing ja sitten Antti tuli sisään, siinä luki Moottoripyörämuseo ja Ace Cafe Lahti ja sitten se tuli Pettimälle, niin meillä oli siellä 12 jenkkiautoa ja 12 prätkää. Antti masentui täydellisesti. Se oli hienoa. Kiertoajelun loputtua teemme vielä nopean kierroksen museon tiloissa. Olen ollut tuolla pöntössä. Ai sä? Siis käymässä, mutta en ajamassa ollut. Hyvä järjestys. Joo, milloin tää niinku oli? Tämä olisi varmaan 70-lukua, oli 80-luvulla oli vielä Kangasalan maatalousnäyttelyssä, mä oon viimeksi nähnyt. Sitä mä en muista, koska siellä ne oli. Joo. Oli tuossa Jyväskylän tykönä nyt verstaat siinä tien varressa aina. Se heilutoi koko tynny, kun täällä oltiin täällä yhdellä katsomassa. Se oli ihan tunnelmallinen juttu. Mulla on ollut toi sama moottoripyörä samanlainen. Joo. Pääsee seuraavana keväänä lähtemään. Se toimeentulon siitä saa. Aina se keväällä tulee hyvin lähellä. Kyllä jalkapohjaa rupeaa kuumottaa. Joo, tossa kato, kun oli niin se meni toi tynnyri tuolla. Sen verran hutera. Joo. Ja Survola on siinä hyvä numero siinä. En mä tiedä pääsikö missä oleva numerossa. Niin ohjelman keskipisteessä se Survola. Siinä näytöstä tullaan ajamaan ja
Viimeistä nenä edessä ja siinä on se säädöt ja jossain kasvu ja kaikki se luo sellaisen tunnin. Pitää olla nenänpäivän vaihtaminen tuolla täytyksessä pois. Ainakin sellaiset, jotka eivät ole enää